Musta sanoa, että meillä on tänään henkilökuvia kohta eräs heistä. Ja mä totean, että Joel Hallikainen on merkittävä suomalainen henkilö. Ehdottomasti. Ja mun mielestä tosi reilu kaveri. Mikä on sinun mielipiteesi? Erittäin sympaattisen vaikutelman olen hänestä saanut. En hirveän monta kertaa ole häntä sattunut haastattelemaan, mutta onhan hän toki meidän ohjelmassamme vieraillut. Nyt hän on pitänyt julkisuudesta vähän taukoa, ollut vähän hissukseen, tosin kylläkin käynyt esiintymässä edelleen. Nyt ihan uusilla areenoilla, kirkoissa ja hengellistä musiikkia. Joel Hallikainen on tiskelemälavat taakseen ja keskittyy nyt hengelliseen musiikkiin. Mies esiintyy nykyisin kirkoissa ja valmistelee jo toista hengellistä albumiaan. Ulkopuoliset, monesti myös lehdistä, tykkää luokitella ihmiset tyyliin, että nyt se hurahti uskoon. Onko Joel Hallikainen hurahtanut uskoon? Mulla on tämä prosessi, missä vaiheessa mä olen, niin 43-vuotiaana. Mä jotenkin koen, että hurahdus ei ole mahdollinen. Että niin kuin hurahdus ei kestä kymmeniä vuosia. Mutta mä niin kuin myös ymmärrän sen, että semmoisessa tilanteessa, missä mä olen niin kuin omassa työssäni ollut, että mä olen saanut olla huipulla. Ja mä olen sieltä huipulta nähnyt ainoastaan vain lisähuippuja. Jotakin jossakin. Mä en haluaisi kyllä puhua hurahtamisesta, että mä olen se sama arkinen mies kuin aina ennenkin. Kuuluisuuden laukaisi Hallikaisella olema kuurankukka Tuttu juttu -ohjelmassa marraskuussa 1992. Monivuotinen huipullaolo vaati veronsa. Semmoisen oman inhimillisyyden ja niin kuin semmoisen haavoittuvuuden löytyminen, semmoisen, että mä oon niin kuin istun loppuun palaneena työhuoneessani yksin. Ja semmoinen ainoa tunne, jonka mä niin kuin sydämessäni sisälläni tunnen, on se, että vaikka mä saavutan mitä, niin mikään ei tunnu miltään. Mikään saavutettu ei enää tunnu miltään. Ja mä niin kuin huomaan, että sen kaiken, mitä mä olen viihdehommissa saavuttanut, niin mä olen saanut joltakin toiselta ihmiseltä. Mä olen sen saanut joltakin ihmiseltä oman käyttööni hetkeksi, että mä ehkä voisin antaa sen taas eteenpäin. Tämä ammatti on yksi vaarallisimpia ammatteja, mitä on. Esiintyjän ja viihdetaiteilijan ammatti. Tämä on hengenvaarallinen ammatti. Tässä työssä on kuollut paljon ihmisiä, tulee kuolemaan paljon. Tässä työssä on murruttu. Tässä työssä on niin kuin hautauduttu yksinäisyyteen, katkeroiduttu, alkoholisoiduttu, ihan vaikka mitä. Jos tähän lähdetään tekemään rumpuja, niin silloin me... Ehkä joidenkin mielestä saattaa ulkoa käsin näyttää, että kun tuo on kuuluisa ja tunnettu mies, että se on hänen työnsä. Mutta ei se ole mun työni. Että mun työni on toisaalla. Ja mä koen, että se mitä mä teen nyt, että mä saan laulaa ja tehdä ja kokea noita lauluja ja esittää niitä ihmisille, niin mä jotenkin koen, että siinä saattaisi olla mun elämäni tehtävä. Korjaa yksinäisen haavat, anna turvaa yössä etsivän. Mä oon soittanut punkkibändissä ja elättänyt itteni katulaulajana, kuorma-auton kuljettajana, Wärtsilässä levysepän apulaisena. Ja mä oon ollut TV-tähti ja iskelmätähti ja vaikka mitä, lasten taikuri ja lasten laulattaja ja kaikkea. Mitä mun pitäisi vielä olla? Tämä on hirveä rikkaus. Mä voin muksulleni sanoa vähän ennen kuin esirippu menee kiinni, että en tiedä mitä tämä oli, mutta jumalattoman kiva tämä oli. Että vaikka välillä ahdisti ja pelotti. Television superjulkisuutta Hallikainen ei enää kaipaa. Televisio on, se on jollakin tavalla niin kuin paradoksi tässä hommassa, että toisaalta sitä tarvii ihan kauheasti ja toisaalta sitä ei tarvi. Että mä luulen, että kun mä olen jo kohtuullisen tunnettu kaveri tässä maassa, niin mä luulen, että ei ehkä kauheasti tarvi sen takia mennä televisioon. Että mä voin kieltäytyä TV-keikasta. Eikä se tunnu kauhean pahalta. Että kyllä mä aika tarkkaan mietin.
Mä halusin tulla tähän sun haastatteluun siksi, että mä haluan niin kun olla omana itsenäni tässä. Ja mä haluan vaan sanoa sen, mitä mun sydämelläni on. Ja tästä eteenpäin mä jatkan niin kuin mä olen nytkin jatkanut. Mutta mä haluan niin kun sanoa sen ääneen, että mä oon elossa, hyvässä vedossa ja kovin kiitollinen siitä, mitä mä saan nyt tehdä. Siitä marraskuusta 92 on nyt 12 vuotta. Vielä vedät kuuran kukkaa. Vedätkö sitä vielä 30 vuoden päästä, silloin kun minä olin siellä tuttu jutussa? Mulla lukee hautakivessä sitten joskus siinä lukee, että tässä lepää turhaan, aivan turhaan. Se lukee siinä. Onhan Taipaleen Reiskalla on satumaansa ja Katrilla on puhelinlankansa. Se on mun kukkani sitten se. Ne siellä kukkii, mihin varjo lankeaa. Siinä suomalaisen miehen sielun elämää ja tänään lähetyksessä myös suomalaisen naisen.